Late nyt vihdoin on saatu virallinen vahvistus. Playoffit alkaa suoraan, eikä runkosarjaa enää pelata. Millaisia ajatuksia? No, päätös on tehty, ei sinä sen ihmeellisempää. Tietenkin olisi voinut olla ihan hyvä, että oltaisiin pari peliä saatu tuohon, mutta näillä mennään ja meillä on paljon pelaajia olympialaisissa, joilla on pelituntuma päällä, mutta tietenkin tämä harjoitteluryhmä on tehnyt laadukasta työtä ja välillä on ollut 4 pelaajaa, välillä on ollut 9 pelaajaa, mutta hyvin on harjoiteltu ja mä uskon, että me ollaan valmiita, kun tiistaina sarja alkaa. Lindy, hur har det gått med laget? Med 10 killarna här under de här senaste veckorna? Jo, men det har gått bra. Det är svårt att träna så här få, men och speciellt så lång tid när man är. Det är som en till försäsong, men alla som varit här har gjort jättebra. Vi har försökt gjort oss bästa och sagt det till varandra. Vi kommer in till så pass viktig del av säsongen såklart. Så det är ganska lätt att hålla uppe motivationen då och jobba hårt. Så det har varit två, tre bra veckor. Hur känns det att börja slutspelen direkt efter pausen? Ja, det är klart det är speciellt och inte som vi räknat med, men samtidigt lika för alla och ja, vi har ju som sagt vi har haft 12 spelare som har spelat matchen nu i OS också, så halva laget är ju igång och resten av halvan har gjort det här och tränat bra, så det ska nog ordna sig. Niin siinä ei ihan hirveän monta joukkueharjoitusta saa alle. Mitkä tavallaan, tämä on todella poikkeuksellinen tilanne. Miten tätä lähestytään? No, kyllä me hyvässä fyysisessä kunnossa on ja kyllä me pelata osataan, ei siitä ole kysymys. Enemmän on tuommoinen henkisen energian niin kuin toi mentaalipuoli, että varmaan Suomen joukkue tulee sieltä maanantaina, niin pitää myös valmentaja uskaltaa antaa heille lepoa, että kun he tulee, niin sitten taas silmä kiiltää. Ja onhan se niin kuin poikkeuksellista, että 7 viikkoa edellistä pelistä, kun tiistaina 1.3. jatketaan, mutta meillä on hyvä meininki ja me ollaan pelattu hyvin ja hyvä henkinen ryhmä ja mä uskon, että se on pelkkää iloa, kun nähdään sitten viimeistään lauantaina yhdessä kaikki ja harjoitellaan. Me 3 harjoitusta saadaan yhdessä siihen ja se on ihan riittävä määrä meille. Det är inte så att vi har gått ifrån och inte gjort någonting, utan vi har fortsatt träna och vi spelar mycket match på träningar och sådär. Så, det är inte så att vi börjar om från noll, utan jag tror istället alla har fått en måste jag säga, liksom lite mental break från allting också. Och laddat batterien ordentligt och många har fått ordning på skavanker och små saker som har stört oss. Så det känns bra. Måste fråga om Henrik Haapala. Vi sätter med honom här i rummet. Hur har han sett ut där på isen? Jo, det ser inte ut som att han kommer från en skada. Han ser riktigt fin ut. Det ska bli kul att se hur grymt viktig förstärkning för oss i slutspelet här. Han ser jättebra ut och som jag förstår så känns det väldigt bra för han också nu efter den här långa. Han har jobbat hårt länge nu för att komma tillbaka. Så. Som sagt, det är många här som är med taggade och ja, det ska bli kul att spela inför fans också. Ja, just det. Hur speciellt är det att spela inför fansen igen? Jo, speciellt i ett slutspel så kommer det vara extremt viktigt. Det är ju som en extra utespelare och det har vi märkt i någon match i vintras när vi hade det här stora, mycket folk och mycket tryck. Så vi får hoppas på bra uppslutning och livat i byggnaden här. Runkosarja on nyt ohi ja paljon hyvää ja nyt sitten ruvetaan mittaa sitä joukkueen osaamista. Ja mä uskon, että tuo joukkueen sisällä on paljon semmoista niin kuin saavutustarvetta ja voittamisen himoa ja se tulee näkyy varmasti tiistaina 1.3. eteenpäin. Ehditään vielä varmasti monta kertaa jutella tässä ennen kuin sarja pyörähtää käyntiin, mutta tälleen alustavasti. Millaiset ajatukset Spartak Moskovasta, millainen vastustaja tulee? Hyvä joukkue, kokenut, paljon hyökkäyspelitaitoa, vähän semmoinen fiilisporukka tietyllä tavalla, että kun saa hengen päälle, niin pelasi hyvän pätkän tuossa 10 peliä, voittiko jopa 8 peliä ja muuta. Mutta niin ne tässä vaiheessa on ja muuta, mutta se, että hyvä joukkue saa olla, joka meidät voittaa 4 kertaa, että sillä on niin kuin hyvä itseluottamustaso joukkueessa ja me tiedetään, mihin me pystytään ja me toivotaan, että me pystytään terveenä, niin ollaan sitten tarvittaessa 7 pelissä luistellaan vastustajalta jalat alta. Just näin. Kysytään vielä, hieno olympian viikonloppu, olympiaturnauksen huipennus on tulossa, Suomi mukana ja tietysti Filip Holm myös Ruotsin joukkueessa. Mitä ennustuksia voi tehdä viikonlopulle? No, kyllä Suomi tällä hetkellä pelasi turnauksen parhaan pelinsä niin kuin Sveitsiä vastaan ja yleensä on Suomella tapana parantaa ja tosi odottavaisin mieli huominen välierä. Ja Slovakia on tommoinen tunneporukka, kova kamppailuporukka, kova henki, niin pitää vaan kylmän viileesti pelata sitä omaa lätkää ja keskittyneesti. Ja mä uskon, että Suomen tehokkuus on ollut huippuluokkaa, niin se jatkuu vaan. Ja kyllä mä uskon ja toivon sydämeni pohjasta, että kultamitali tulee jokereihin myös. Ja toivottavasti ei Filipille mitään pahaa, mutta enemmän saadaan mestareita, kun Suomi on kultamitali kaulassa. 5-1 till Sverige i finalen. Nej, det låter inte bra. Nej, inte för er. Finland och Sverige, det är ditt
drömfinal? Ja, jag hoppas verkligen på det. Det skulle vara en kul final oavsett utgång. Vi har många som spelar i båda lagen vi har spelare i båda lag i laget här, så det skulle vara ett roligt. Jokerien playoff-ottelut alkavat tiistaina 1. maaliskuuta. Ensimmäisen kierroksen vastustajana Spartak. Nähdään areenalla.